Hei, tämä on Pohjanmaan ELY-keskuksen ja Pohjanmaan kuntien yhteistoiminta-alueiden järjestämä tallenne, jossa käydään läpi VIPUn tukihakemusta vuodelle 2024. Mun nimi on Annika Lind ja mä oon maaseutupäällikkönä tuolla Närpiön kaupungin yhteistoiminta-alueella. Meillä on tässä nyt edessä VIPU ja sinne on sisäänkirjauduttu. Ja mä ajattelin, että mä näytän teille nyt ensiksi vähän hyviä asioita, mitä kannattaa tietää täältä VIPUn puolelta ennen kuin mennään sinne tukihakemusasiaan. Eli täällä on nyt sitten tämä maatilan välilehti, niin täällä löytyy aika monta tämmöistä hyvää juttua, mitä on hyvä tietää, mistä voi olla hyötyä. Eli täällä on esimerkiksi nämä käyttöoikeudet, niin siellä voi antaa jollekin toiselle valtuuden käyttää VIPU-palvelua ja tehdä tukihakemuksen teidän puolesta. Mutta siellä myös samalla antaa oikeudet käyttää VIPU-mobiilia, jos sille on tarvetta, että joku muu auttaa teitä VIPU-mobiilin käytössä, niin tuolla annetaan se valtuus käyttää sitä. Sitten täällä on myös lohkotiedot, mitä voi katsella myös ympäri vuotta, ettei tarvitse tukihakemusta mennä katsomaan, jos haluaa lohkotietojansa selailla ja katsoa kartalla. Ja täällä myös näkyy maksutapahtumat, että sitä voi käyttää sitten, kun kirjanpitäjälle pitäisi lähettää tietoja. Ja sitten myös tuet ja tuki, tai siis tuet, että mitä on tulos maksatukseen ja mikä on jo maksettu, niin sen näkee täältä. Sitten meillä on tämä välilehti Historia nimeltään, niin siellä on semmoinen hyvä juttu, niin kuin tämä kasvulohkohistoria. Sieltä näkee kahden vuoden kasvulohkotiedot kerrallaan, ja tästäkin voi olla apua esimerkiksi viljelykiertoa suunnitellessa. Joo. Ja sitten vielä muistutus, että jos VIPU-palvelu toimii joskus huonosti tai tökkii jotenkin, niin silloin kannattaa selaajan välimuisti tyhjentää. Ja se tehdään yleensä täältä oikealta. Tämä on nyt Chrome-selain, niin täältä näistä pisteistä ja sitten siellä on ne asetukset ja sieltä sitten tyhjennetään se välimuisti. Mutta tämä on tehdään eri lailla eri selaimis, mutta tiedoksi vain, että tämmöinen juttu voi teitä auttaa, jos joskus VIPU-palvelu toimii jotenkin huonosti. Mutta lähdetään nyt sitten tätä tukihakemusasiaa läpi. Se painetaan tätä painiketta. Ja täällä sitten näkyy sinisellä ne hakemukset tai ilmoitukset, jotka tällä hetkellä on auki. Ja ennen kuin mennään ihan sinne oikeaan peltotukien hakuun, niin käydään läpi tätä peruslohkomuutosasiaa. Tämähän ei koske kaikkia. Peruslohkomuutoksiin tarvitsee mennä tai tehdä jotakin te, joilla on lohkoja, joita te haluatte yhdistää tai jakaa jostakin syystä. Tai sitten piirtää täysin uusi peruslohko jonnekin, minä ei ole ollut lohko aikaisemmin. Ja nyt puhutaan siis ihan peruslohkoista, että ei sitä, että jaetaan kahteen eri kasviin, vaan tämä on niinku ihan, niinku, jos haluaa jakaa kahteen eri peruslohkoon. Esimerkiksi, että joku osa peruslohkosta on myyty, niin silloin ehkä tarvitsisi jakaa se lohko. Niin mennään katsomaan ne asiat läpi ennen kuin mennään tukien hakuun. Ja tähän haetaan nyt sitten tilan peruslohkot, niiden tiedot. Tämä peruslohkomuutosasiahan näyttää ihan samalta kuin se on näyttänyt viime vuosina. Ja näyttää myös vähän samanlaiselta kuin se itse tukihakemus. Että joskus käy niin, että luullaan, että ollaan jo tukihakemuksen sisällä, kun tämä on niin samannäköinen.
Mutta täällä on vain nämä lohkotiedot ja sitten yhteenveto ja lähetys, koska täällä pystyy tekemään vain nämä peruslohkomuutokset. Täällä sitten pystyy katsomaan näitä lohkoja ja kannattaa sitten tarkastaa tämä lohkon digitointi, että kuinka se on piirretty kartalle. Ja tämän asianhan voi tehdä myös siellä tukihaun puolella ja kannattaakin tehdä, että katsoo kuinka lohkot on piirretty kartalle, koska sehän antaa sen pinta-alan lentokuvalta. Ja sitten täällä myös voi tarkistaa peruslohkon muita tietoja, niin kuin myös tukihakemuksessakin on nämä samat tiedot kyllä. Esimerkiksi olisi hyvä, jos te käytte aina läpi hallinnan peruste, koska niissä tulee aina joskus se, että onkin väärä tieto ollut, kun se kopioidaan vuosi vuodelta vain sinne edelliseltä hakemukselta. Niin kannattaa katsoa, että oikeat lohkot on omistuksessa ja oikeat on vuokra, mitkä on niinku vuokrattuna. Ja erityisesti se, että onko teillä suullinen vai kirjallinen vuokrasopimus perusteena. Se on tärkeää olla oikein se tieto siellä. Ja lisäksi se, että täällähän voi muokata näitä peruslohkon tietoja sitten, justiin näitä hallinnan asioita, mutta myös nimen voi muokata eri. Eli peruslohkon nimen voi laittaa vaikka miksikä te haluatte itse. Että kannattaa, jos teillä on monta peltoa, millä on sama nimi, niin kannattaa vaihtaa joksikin muuksi. Ja teillä ehkä on ihan siellä kotona, kun te lähdette sinne lohkolle, niin te käytätte siitä lohkosta jotakin toista nimeä. Niin kannattaa laittaa ne nimet, mitä te käytätte ihan oikeasti tänne. Niin sitten ei tule sekaannuksia, kun te katsotte läpi näitä hakemuksia ja näin poispäin. Ja sitten, jos olisi niin, että tämä lohko on nyt sitten lähtenyt vuokralle jollekin toiselle maanviljelijälle, niin sitten teidän tulee poistaa lohkohallinnasta. Ja tämän pystyy myös tekemään siellä tukihakemuspuolella. Tätä poista lohkohallinnasta ei kannata sitten seata tähän poista peruslohko maatalouskäytöstä asiaan. Ne on kaksi eri juttua. Elikkä silloin kun otetaan lohko pois maatalouskäytöstä, niin silloin sitä ei vain oteta pois hallinnasta, koska sitten se jää niin kuin tuonne virtuaaliseen maailmaan elämään se lohko, vaan jos se on ihan oikeasti tarkoitus ottaa pois täysin maatalouskäytöstä, niin silloin käytetään tätä painiketta ja ilmoitetaan, että jääkö se luonnontilaan vai poistuuko se maatalouskäytöstä. Ja tänne kirjoitetaan lisätietoihin, että mitä sille lohkolle on tapahtunut. Esimerkiksi, että sinne on rakennettu joku rakennus tai otettu tonttimaaksi. Ja sitten, jos teille on tullut uusia vuokralohkoja, niin ne liitetään hallintaan tämän asian kautta. Teidän pitää tietää sen lohkon peruslohkon tunnus ja sitten se haetaan ja sitten löydätte sen lohkon ja voitte ottaa sen teidän tukihakemukseen mukaan. Ja nämä asiat voi siis tehdä ihan siellä tukihakemuspuolella myös. Näyttää ihan samanlaiselta. Ja sitten mennään vähän tänne karttapuolelle, mikä on niin kuin se tärkein asia täällä peruslohkomuutoksissa. Ja niin kuin tukihakemuspuolellakin, niin siellä kartan vasemmalla puolella täällä on monta eri asiaa, mistä voi olla hyötyä teillä. Esimerkiksi tämä edellisen vuoden peruslohkot, kun sitä klikkaa, niin tänne tulee esille edellisen vuoden peruslohkon rajat tumman sinisenä. Ja se auttaa teitä näkemään, jos teillä on esimerkiksi muuttunut pinta-ala viime vuoteen verrattuna, niin voitte tällä tavoin nähdä, että missä kohtaa se on muuttunut. Tässä nyt ei ole mulla semmoista esimerkkiä näyttää, mutta sitten täällä löytyy myös kiinteistörajat ja kiinteistötunnukset. Ja nämä kiinteistörajatkin on hyvä joskus välillä katsoa, että teillä on niinku piirrettynä oikein ne rajat, peruslohkojen rajat, kiinteistörajojen mukaan.
Näin. Ja täällä on vaikka kuinka paljon kaikenmoista, missä teillä voi olla hyötyä tukihakemustakin tehdessä. Mä en käy niitä nyt kaikkia läpi. Joo. Ja niin kuin tukihakemuksessakin, niin täällä voi tehdä rajakorjauksen. Mä otan toisen, tai tehdään se tällä lohkolla. Rajakorjaus, jos esimerkiksi täällä on nyt maatilan tilakeskus, ja sitten tänne sanotaan, että on rakennettu vaikka uusi kuivaaja tai otettu pihamaata vähän suuremmaksi, on suurennettu, niin silloin se alue otetaan pois tästä lohkosta ihan vain rajaamalla, siirtämällä tätä peruslohkon rajaa. Ennenhän täytyy tehdä jakaus, mutta näin ei tarvitse toimia enää. Sen voi tehdä ihan rajakorjauksena. Ja se työkalu löytyy täältä. Tee peruslohkon rajakorjaus. Ai nyt mulla oli väärä lohko valittuna. Piti ollakin tuo toinen valittuna tuosta. Näin. Joo. Zoomataan. Ja sitten vain mennään siirtämään näitä vihreitä pallukoita sinne, minne ne kuuluu olla. Näin on sitten suurennettu pihamaata. Ja tallennetaan. Ja tähän sitten tulee laittaa lisätietoinen, mitä tolle alueelle on tapahtunut. Ja silloin, kun suurennetaan lohkoa jostakin syystä, eli olette ehkä raivannut jonkun nurkan tai näin, joka kuuluu sitten niihin hyväksyttäviin lohkon muodon paranemisiin, 5%han se saa vain niin kuin suurentua se lohko sen mukaan, niin täytyy, jos se lentokuvalta näyttää metsältä se alue, niin on tosi tärkeää, että tänne lisätietoihin kirjoitatte, että se on nykyään peltoa ja on raivattu. Joo. Sitten mä näytän yhdellä toisella lohkolla miten saareke poistetaan. Elikkä sehän on täysin semmoinen lohkon muotoa parantava asia, että jos tämä saareke tästä olisi raivattu pois ja otettu pelloksi sitten, niin täältä sitten yksinkertaisesti otetaan tämä työkalu poista saareke. Ja sitten klikataan tuota saareketta, niin se tulee mukaan tämän lohkon pinta-alaan. Ja tänne sitten se lisätieto, että saareke on raivattu pelloksi. Niin silloin me voidaan maataloustoimistolla hyväksyä tämä korjaus. Ja tämä ohjelmahan sanoo, jos teidän lisäala menee yli sen 5%, että niin se ei saisi mennä yli sen 5%, niin sitä huomautusta kannattaa sitten katsoa ja ottaa, tehdä vain sen mukaan sitten se rajaus, että ei ylity sitä se 5%. Joo, ja sitten vielä se, että jos on esimerkiksi raivattu tämä alue tästä pelloksi, niin silloin täällä on tämä luo uusi peruslohko. Toiminto, silloin se työkalu otetaan käyttöön ja sitten tähän piirretään uusi peruslohko näin. Ja sille annetaan nimi. Ja kaikki tiedot, mitä täällä. Ja tämä on sitten tärkeä tieto, että onko tämä pelto raivattu ennen vai jälkeen 31.12.22, eli jos se on raivattu ennen sitä, niin valitaan, että kyllä, että se oli viljelykelpoinen jo silloin. Se tarkoittaa, että lohkolla saa
viljellä mitä tahansa kasveja, mutta jos se on raivattu tuon päiväksen jälkeen, niin silloin siellä saa viljellä vain nurmea. Ja tähän lisätietoa, että ala raivattu on peltoa. Näin. Joo, ja aina kun piirretään uusi peruslohko, niin muistakaa, että silloin haluamme myös maataloustoimistoon todistelohkon hallinnasta. Jos se on teidän omaa aluetta, omaa kiinteistöä, niin me voidaan nähdä se kiinteistörekisteristä. Mutta jos se on vuokrattua, niin teidän tulisi jättää meille vuokrasopimus tästä alueesta. Aina kun piirretään uusi peruslohko. Sitten otetaan toinen pelto tähän esimerkiksi. Täällä on valtaoja kahden lohkon välissä. Ja valtaojan tukkiminen, niin sen pinta-alan saa nykyään ottaa mukaan lohkojen pinta-alaan, kun nyt yhdistetään sitten nämä lohkot, kun tuo oja on tukittu. Ja yhdistäminen tapahtuu sillä, että otetaan tämä työkalu ja sitten klikataan yhden lohkon puolelta ja sitten toisen lohkon puolelle ja piirretään tähän ikään kuin tämmöinen neljän muotoinen ja lopuksi klikataan kaksi kertaa. Niin sitten tämä on yhdistetty tältä alueelta. Mutta tässä on sitten tosiaan koko tämä valtaoja tukittu, että halutaan siis pois nämä rajat tästä, mutta se tehdään seuraavassa vaiheessa. Nyt saa muokata peruslohkorajaa. Ja tämä tehdään helpoiten niin, että noita pisteitä otetaan pois. Ja se tapahtuu sillä, että niitä klikataan näin. Eli niitä ei kannata lähteä ruveta niinku siirtämään tällä lailla, koska silloin tämä menee aika vaikeaksi ja voi mennä väärin se raja. Tähän nyt tuli tämmöinen huomautus, että ylittää naapurin peruslohkoa. Se on jossakin kohtaa vissiin menee vähän yli. Tuo ei ole mikään vaarallinen asia. Tämän voi silti viedä läpi tämän muutoksen. Kyllä se digitoinnin sitten korjaantuu myöhemmin. Mutta sen voi myös korjata, jos täältä zoomailee ja katselee, että mistä kohtaa se nyt sitten on päällekkäin naapuritilan peruslohkon kanssa. Mutta se on niin pieni asia tässä vaiheessa. Ja näin, ja sitten tälle uudelle peruslohkolle annetaan nimi ja näin poispäin. Mutta mä keskeytän nyt tämän, en lähde tekemään tuota muutosta nyt. Näin. Ja sitten semmoinen tieto vielä, että siitä uudesta peruslohkosta, joka justiin tehtiin, niin se tulee tänne listan loppupäähän U-numerolla. Ja silloin kun tämä peruslohkomuutoksethan tulee lähettää meille maataloustoimistoon, tai se tulee meille hyväksyttäväksi, ja se tehdään täältä yhteenveto- ja lähetyspuolelta lähetä käsiteltäväksi, niin sitten sen jälkeen kun se on tullut meille ja me hyväksytään se uusi pelto, niin sitten sille ilmestyy teidän tukihakemukseen uusi peruslohkonumero. Jos tässä on samalla tehty rajakorjaus, niin kuin ainoastaan rajakorjaus jollekin peruslohkolle, niin ne ei tule meille kuntaan käsiteltäväksi silloin, kun te lähetätte nämä peruslohkomuutokset, vaan ne tulee sitten vasta tukihakemuksen yhteydessä meille tietoon ja hyväksyttäväksi. Näin. Että tämä oli nyt sitten peruslohkomuutokset. Mä poistan nyt tämän lohkon täältä. Eli täältä pystyy poistamaan näitä yhdistämisiä ja jakamisia, jos ei niitä haluakaan tehdä. Ja mennään sitten peltotukien hakuun tästä. Palataan hakemukseen ja ilmoituksen valintaan. Ja sitten valitaan
poistan tämän luonnoksen, joka täällä on. Valitaan peltotukien haku. Ja tässä on sitten yleensä kaikista helpoin tapa on, että esitäytetään viime vuoden tiedoilla. Tämä tukihakemus näyttää ihan samalta kuin viime vuonna, eli täällä on lohkotiedot, niillä aloitetaan täyttämällä ne. Ja sitten tästä edetään niin kuin oikealle päin, näytetään välilehtiä täyttämällä ja käymällä läpi. Ja sitten viimeisenä yhteenveto ja lähetys. Ja jos tässä tulisi niin kuin jotakin kysyttävää, kysymysmerkkiä teille, että mitähän, kuinkahan tämä asia tehdään tai mitä tämä tarkoittaa, niin täyttöohjeet löytyy täältä. Tätä klikkaamalla niin ohjaudutaan Ruokaviraston sivuille, missä on hyvin kattavat ohjeet, että miten hakemus tehdään ja mitä kaikkea siellä on. Että tuota kannattaa lukaista, sitten jos ongelmia ilmenee. Ja täällä on sitten ihan niin kuin siellä peruslohkomuutoksetkin puolella, niin kaikenmoisia tietoja, että tässä on nyt valittuna tämä eka lohko. Ja sen tiedot löytyy sitten, kun scrollaa täältä alas. Ja tässä vasemmalla puolen on viranomaistiedot. Ja täällä on esimerkiksi digitoitu pinta-ala ja että onko siinä pohjavesialaa sillä alueella. Onko lohko korvauskelpoinen ja onko se pysyvää nurmea jo nyt. Tai saattaako siitä tulla pysyvää nurmea, jos sen tänä vuonna ilmoitetaan pysyväksi nurmeksi, niin ja tässä olisi nurmivuosia 5, eli että pinta-alaa löytyy, jolla on 5 vuotta nurmea, ja tämmöisiä asioita. Ja täällä on vähän kaikenmoista, ja jos sieltä katselee jotakin ja ei oikein ymmärrä, mitä se tarkoittaa, niin täällä löytyy tämmöinen sanastolinkki, jota klikkaamalla niin saadaan sitten tämmöinen sanasto, mikä kertoo, että mitä ne eri asiat tarkoittaa. Näin. Sitten kun täällä scrollataan vielä alemmas, tuossa oli nämä peruslohkon tiedot, niin tänne on tullut sitten ne viimevuotisten kasvulohkojen tiedot, että mitä silloin oli ilmoitettu. Ja täällä sitten päästään muokkaamaan kasvulohkon tietoja. Ja semmoinen huomio tästä, että kun täältä lähdetään etsimään sitä kasvia, mitä tänä vuonna on sinne kylvetty tai kylvetään, niin kaikki ne kasvit, mitä olet käyttänyt aikaisemmin viime vuonna, niin ne löytyy täältä listan alkupäästä. Että niitä ei kannata lähteä niin kuin etsimään täältä alempaa, koska ne on täällä alkupäässä. Ja riippuen sitten siitä, että minkä kasvin valitsee, niin tulee eri asioita täytettäväksi täällä alla. Eli kun on valinnut jonkun viljan, niin tämä luomutuotantovaihe tulee aina valittavaksi. Ja kerääjäkasvit pystyy laittamaan viljoille tai välikasvia. Mutta sitten kun valitsee jonkun toisen kasvin, esimerkiksi jonkun monimuotoisuuskasvin, niin sitten se kyselee jotakin muita asioita tämä, joita pitää sitten täyttää sinne. Ja justiin kun te ajattelette, että on kylvetty riistapeltoa, niin sitten ehkä lähtee täältä etsimään sitä riistapeltoa, mutta se löytyy sitten nimellä monimuotoisuuskasvi täältä, riista. Eli jos haluaa sen ekojärjestelmätuen, niin sitten valitaan tämä kasvikoodi. Ja nykyään pitää sitten ilmoittaa lisätiedoissa siemenseoksen kasvit, kun valitsee tuon kasvin. Siellä kuuluu olla 2 kasvia vähintään, hyväksyttyä kasvia. Ja sitten kun puhutaan nurmista, niin monta kertaa sehän on ennen, sillä on ollut semmoinen pitkä nimi, monivuotinen rehunurmi ja joku tämmöinen. Mutta nykyään se on yksinkertaisesti vain rehunurmi, että se kannattaa muistaa.
Ja sitten vielä semmoinen muistutus, jos on viljaa kylvetty tai muitakin kasveja, niin tässä on tämä ruksi kylvetty sertifioidulla siemenellä, eli se kannattaa ruksata, jos on ostettu sertifioitua siementä. Mutta jos on käytetty omaa tuotettua siementä, niin silloin ei ruksata tuota. Ja tuo luomuvaihe on tietysti todella tärkeä luomuviljelijöille, että täyttää tämän oikein. Että se on jo luomuviljelyssä pelto, tai sitten, että jos siinä on siirtymävaihe vielä meneillään. Joo. Ja sitten justiin tämä keräjäkasvi, jos siitä haluaa sitä korvausta, niin on muistettava laittaa tuo raksi ruutuun ja sitten vielä siellä ympäristökorvauksessa valita se toimenpide. Että pitää niin kuin kaksi juttua tehdä, että saa tämän korvauksen. Ja yhtä aikaa keräjäkasvin kanssa ei voi ilmoittaa välikasvia. Eli jos sulla on tarve ilmoittaa välikasvi, sehän auttaa viljelykierros, jos haluaa enimmäkseen viljellä samaa viljaa esimerkiksi, niin silloin kannattaa ilmoittaa se aluskasvi esimerkiksi välikasviksi, jos niin on. Joo, tallennetaan nyt tämä rehuohro tänne. Laitetaan tuo keräjäkasvi tuohon myös. Ja sitten jos tällä lohkolla olisikin sekä ohraa että jotakin muuta, niin silloin täällä myös löytyy tämä lisää uusi kasvulohko. Sitä painamalla, niin pitää ensiksi täyttää tämä luomuvaiheen oletusvaihe. Ja tämä tilanne ei ole luomutuotannos. Näin. Ja sitten tämä ohjaa heti tänne kartalle, koska nykyäänhän kaikki kasvulohkot pitää piirtää paikallensa, että missä se eri kasvi sitten kasvaa. Ja se tapahtuu sitten, tässä on heti aukaissut tämä piirtovaihe. Sitten klikataan tuosta ja piirretään se raja tähän ihan näin. Klikataan lopuksi kaksi kertaa. Sitten se jää sinne. Nyt tässä on kaksi eri kasvulohkoa. Sitten niille pitää antaa tietoja. Aha, nyt tämä rupesi jotakin. Mun täytyy keskeyttää tuo, ottaa se alusta. Näin. Ja seuraava vaihe. Eli täällä nyt sitten valitaan tämä rehuora, klikataan tuosta ja sitten kohdennetaan se tänne tälle lohkolle. Ja sitten tämä B-lohko tulee tähän. Ja kun se on kohdennettu, niin otetaan seuraava vaihe. Ja tämän jälkeen saadaan B-lohkolle valita kasvi. Se oli sitten rehunurmea. Joo. Ja justiin silloin, kun ilmoitetaan rehunurmea tai jotakin muitakin nurmea, niin kannattaa muistaa, että sinne kannattaa ruksota tämä lohkoa laidunnetaan silloin, jos se ihan oikeasti tulee laidunnettua kesän mittaan, koska se auttaa sitten satelliitteja ymmärtämään sitä, että miten se niitto tai sadonkorjuu tapahtuu näillä nurmilla silloin, kun se laidunnetaan. Niin se kannattaa ruksata. Näin, ja tallennetaan. Ja näitä kasvulohkoja, kun miettii, niin nykyään hän ei tarvitse piirtää omaa kasvulohkoa silloin, jos lohkolle on ilmestynyt maakasoja, esimerkiksi kun on ojitettu jotakin, tai jos siellä on jotakin vanhoja paaleja. Koska nykyään ne saa olla sitten pintalas mukana, kunhan se nyt ei ole koko lohkoa täyttävä. Silloin pitää miettiä
ehkä jotakin muuta, mutta tämmöisiä tavallisia maakasoja täällä ojan reunassa, niin ne saa ihan kuulua pinta-alaan nykyään. Mutta siitä vielä muistutus, kun ajatellaan niitä tilapäisesti viljelemättömiä, kun niitä ei enää tarvitse ilmoittaa, niin muistakaa, että älkää ilmoittakaa sinne mitään viljelemätöntä, koska jos ilmoittaa kasvikoodin viljelemätön, niin se tarkoittaa sitä, että se lohko poistetaan täysin. Joo, mennään toiselle lohkolle laittamaan kasvikoodia. Tälle lohkolle mennään ilmoittamaan monimuotoisuuskasvi, pölyttäjä ja maisema. Täältä. Ja tähän pitää sitten lisätietoihin kirjoittaa siemenseoksen kasvit. Eli pitää tarkistaa ohjeista, että mitä kasveja tälle kasvikoodille vaaditaan, koska tämähän saa sitä ekojärjestelmän tukea 300 euroa per hehtaari, niin täällä kuuluu olla vähintään 2 niistä hyväksytyistä kasveista. Eli puna-apilaa, hunajakukkaa, ja siellä saa olla enemmänkin niitä kasveja, kunhan ne on niitä hyväksyttyjä. Näin. Otetaan toinen lohko. Tälle lohkolle mennään laittamaan monimuotoisuuskasvi riista. Ja riistakasveille pitää myös laittaa lisätietoihin se, että mitä kasvia sinne on kylvetty. Ja näillä kannattaa muistaa, että sinne ei nykyään saa laittaa vain viljaa plus nurmea, vaan silloin kun laitetaan viljaa, niin pitäisi olla myös joku toinen yksivuotinen kasvi mukana. Eli laitetaan nyt kaura, auringonkukka ja timotei. Näin. Ja tälle lohkolle laitetaan saneerauskasvia. Ja siinä monet usein miettii, että mistä mä täältä löydän sen kasvikoiden saneerauskasvi, koska niinhän se oli viime ohjelmakaudella, että siinä oli oma kasvikoodi, mutta nykyään se ei ole näin, vaan nyt ilmoitetaan se kasvi, mitä sinne on kylvetty. Eli useinhan se on öljyretikkaa tai kuminaa tai mitä kaikkia niitä on, mutta nyt otetaan öljyretikka. Ja sitten pitää muistaa laittaa ruksata tänne tämä maanparannus- ja saneerauskasvit. Eli tämä ohjelma ohjaa sillä tavalla, että aina kun tänne valitsee semmoisen kasvin, jonka voi ilmoittaa maanparannus- ja saneerauskasviksi, niin se tulee tänne. Mutta se on pakko ruksata, että sitten saa sitä korvausta. Mutta sitten pitää myös valita se toimenpide myöhemmin, mikä käydään läpi tässä vielä. Ja tallennetaan. Ja kuminahan saa tuon maanparannuskorvauksen vain sinä vuonna, kun se kylvätään sinne lohkolle. Sitten ilmoitellaan tälle lohkolle valkokaalia. Ja silloin, kun on tarkoitus tehdä niitä toimenpiteitä, jotka kuuluu puutarhakasvien vaihtoehtoisen kasvinsuojeluun, siinä on aika korkea korvaus, niin pitää muistaa ruksata täältä tämä toimenpide. Ja sitten vielä se, että mitä menetelmää sä käytät juuri tällä lohkolla ja tällä valkokaalilla täällä. Ja useinhan se on näitä hyönteisverkkoja, mitä käytetään, niin ne on tuosta valittava.
mutta myös myöhemmin pitää valita se toimenpide siellä ympäristökorvauksessa. Tallennetaan näin. Sitten vielä puhutaan luomuasioista. Kun olet luomutuottaja, niin kuin mä sanoin, niin tämä siirtymävaihe on tosi tärkeä laittaa tänne, tai että tämä on sitten ihan jo luomuviljelyssä pelto. Mutta sitten teillä on myös mahdollista valita aluskasvi. Sehän on luomun oma juttu tämä aluskasvi. Että jos tuonne rehuoran mukaan on laitettu jokin nurmikasveja, niin voi ilmoittaa, että se kuuluu aluskasveihin. Ja täältä pitää sitten vielä ilmoittaa, että onko se semmoinen aluskasvi, missä on myös valkokasveja, tai minä, että onko vai eikö siinä ole. Mutta silloin, jos valitsee tämän, että siinä on valkokasveja, niin pitää muistaa, että siellä pitää olla vähintään 15% niitä palkokasvilajeja ja vähintään 3 kiloa per hehtaari. Tämä on näitä luomun omia sääntöjä, johon luomutuottajat sitten on lukenut ja tietää paremmin nämä säännöt. Silloin kun valitsee tämän aluskasvin, niin sen voi myös ilmoittaa kerääjäkasviksi, jos näin haluaa sen kerääjäkasvituen. Mutta ne on niin kuin 2 eri asiaa oikeastaan, jos ajatellaan sääntöjä. Ja silloin kun ilmoittaa kerääjäkasvin, niin ei tarvitse laittaa lisätietoihin sitä, että mikä se kerääjäkasvi on. Joo. Ja sitten vielä muita erikoisuuksia, mitä mä ajattelin käydä läpi, on semmoinen kuin ympäristösopimusalat. Ja jos teillä on näitä perinnebiotooppeja ja metsälaitumia ja sun muita, niin kannattaa olla tarkkana silloin, tältähän pystyy vaihtamaan näitä peruslohkon tietoja, niin jos teillä on esimerkiksi viime vuonna ollut ilmoitettuna uusia perinnebiotooppeja, eli ympäristösopimusaloja, ja teillä kävi ehkä tarkastajat paikan päällä ja totesi, että se ei ollut luonnonlaidunta ja niittyä se alue, vaan siellä oli liikaa puita, niin silloinhan se pitäisi olla metsämaata täällä maankäyttölajis. Että näissä kannattaa olla tarkkana, että tämä on nyt sitten oikein ja ilmoitetaan sillä tavalla, kun ne tarkastajat totesi sen viime vuonna. Että silloin, kun se on metsämaata, niin siellä pystyy valitsemaan vain nämä kasvikoodit, eli ympäristösopimusala, puustoinen tai muu ala. Mutta silloin, jos teillä on metsämaata ja metsälaidunta ihan muuten vain, eli ei ole ilmoitettu ympäristösopimusalaksi tai näin poispäin, niin silloin sitä ei tarvitse ollenkaan ilmoittaa tukihakemuksessa enää, koska niitä ei kerta kaikkiaan oteta mukaan. Ja niillä ei ole omaa kasvikoodia täällä valittavanakaan. Niin silloin te voitte jättää sen lohkon pois. Mutta jos te olette luomutuottaja, olette mukana luomus, niin kaikki metsälaitumet ja tämmöiset pitää ilmoittaa tukihakemuksessa. Silloin valitaan tämä kasvikoodi, muu luomuvalvonnan ala, ei maatalousmaata. Ja jos on niin, että teidän on tarve ottaa pois tämmöinen alue, metsämaa-alue, niin se ilmoitetaan viljelemättömänä. Näin. Muokkaan nyt takaisin tämän pelloksi. Joo, eli tässä oli nyt semmoinen pieni
läpikäynti noista lohkotiedoista ja mitä siellä kannattaa muistaa ja tietää. Mennään nyt seuraaviin asioihin sitten täällä hakemuksessa, eli hakijan tiedot. Ja täällä sitten valitaan tuenhakija. Jos teillä on maatalousyhtymä tai yhtiö, joka tulisi olla tuenhakija, niin se pitää valita täältä listasta tuenhakijaksi, eikä ketään muuta. Tämä Y-tunnus tulee viime vuoden hakemukselta esitäyttönä tähän, eli se on varmasti sitten oikein. Eli tässä hakijana tulee olla sama nimi kuin tässä Y-tunnuksen nimessä. Ja Y-tunnuksen mukaan tulee sitten tänne myös nämä tiedot päätoimialasta. Ja niin kuin viime vuonna, niin jos teillä ei ole Y-tunnusta ja te saatte enemmän kuin 5000 euroa tukia, niin teidän tulee jättää maataloustoimistoon todisteita siitä, että te olette viljelijöitä, niin toimita meille kuitteja sitten vuodelta 2023. Eli ostokuitteja, jonkinlaisia ostokuitteja tai myyntikuitteja, ei kaikkia, vaan riittää, että yksi jätetään meille. Tai sitten maatalouteen liittyvää verotusta vuodelta 2023, niin riittää myös todisteeksi. Haettavat tuet. Tämäkin on, niin kuin viime vuonna, näyttää samanlaiselta. Perustulotuki on nyt sellainen tuki, jota kaikki hakee. Ja myös tämä uudelleenjakotulotuki on myös sellainen, jota kaikkien tulee hakea. Nuorten viljelijöiden tukea hakee ne, jotka on alle 40-vuotiaita tai on aloittanut äskettäin alle 40-vuotiaina, niin voi saada tätä tukea ja sinne laitetaan kaikki tukeen kuuluvien nimet sitten mukaan. Tänne tulee uusi ruutu, kun tuo ruksaa, niin siellä on enemmän tietoja täytettäväksi. Ekojärjestelmätuki, kun sitä klikkaa, niin silloin pitää myös valita näitä toimenpiteitä. Ja mä sanoisin, että kaikkien tulisi laittaa tämä talviaikainen kasvipeite, koska kaikilla on mahdollista saada sitä korvausta, jos ensi talvena jättää aitoa kasvipeitettä pelloille. Ja jos ei jätä, niin sitten tätä tukea vai saa. Eli tämä ei ole vaarallinen laittaa tämä ruksi tänne. Ja sitten jos on ilmoittanut luonnonhoitonurmia, niin pitää muistaa klikata tämä tähän. Nyt ei ollut tullut ilmoitettua semmoista tässä tukihakemuksessa, mutta tämä ruksi saa silti jäädä tähän. Mutta monimuotoisuuskasvejahan oltiin nyt laitettu tänne tukihakemukseen, niin tämäkin pitää muistaa tähän laittaa, että mä saan tämän korvauksen. Ja tallennetaan. Sitten täällä on näitä erikoiskasvien palkkioita. Mutta luonnonhaittakorvaus, sen on myös semmoinen tuki, jotka todella monet hakee, ja jos on enemmän kuin 5 hehtaaria korvauskelpoisia lohkoja. Ja sitten tullaan tähän ympäristökorvausasiaan. Sieltä tulee sitten enemmän asioita mietittäväksi. Ja kuten viime vuonna, niin me saadaan nyt tänä vuonna taas valita, että mitkä 2 näistä tilakohtaisista toimenpiteistä valitaan tälle vuodelle. Eli nyt voi taas sitten valita eri kuin mitä valitsi viime vuonna. Tämä ilmasto- ja ympäristökoulutus oli aika suosittu, joka tulee sitten tehdä vuoden aikana, tai viimeistään 30.4.25 tulee olla tehtynä tuo koulutus. Sitten orgaaniset ravinteet on se tämä, jos teillä on eläimiä ja te luovutatte lantaa jollekin toiselle tilalle vähintään 25 kuutiota, niin sitten te voitte käyttää tätä toimenpiteenä. Tämä kasvintuhoajien ja kasvitautien seuranta- ja tunnistussovellus oli myös aika suosittu. Sehän on, niitä löytyy ilmaisiakin sovelluksia, mitä voi käyttää, niin sen voi valita. Mutta silloin myös sitoudutaan osoittamaan, että sitä sovellusta on käytetty viranomaisille silloin, jos sitä pyydetään. Ja joo, että täällä nyt sitten tämä hakemus huomauttaa, että tilan hallinnassa
ei ole kahta toimenpiteeseen soveltua vähintään 0,5 hehtaaria peruslohkoa, eli mä jo tässä tiedän, että tätä toimenpidettä mä en voi ilmoittaa, koska mulla ei ole pölyttäjän ravintokasveja millään lohkolla, eli hernettä tai tämmöistä. Näin, mutta nyt mä oon valinnut kuitenkin ne kaksi toimenpidettä, mitä pitäisi. Otetaan seuraava. Ja täällä sitten tulee nämä valinnaiset lohkokohtaiset toimenpiteet. Näistä ei ole pakko mitään valita, jos ei halua. Mutta mähän olin ilmoittanut kerääjäkasveja ainakin yhdelle lohkolle, niin tämä kannattaa tästä ruksata, että mä saan sen tuen. Ja täällä sitten näkyy, että onkin ilmoitettu. Ja sitten mulla oli maanparannuskasveja, niin sekin kannattaa tuossa sitten ruksata, että mä ihan oikeasti sitten saan sen korvauksen. Ja puutarhakasvien vaihtoehtoinen kasvinsuojelu oli sillä valkokaalilla, niin nyt pitää muistaa sitten tästä ruksata tämä toimenpide. Kiertotalouden edistäminen, se on se lantatoimenpide. Ja sitten vielä tosi tärkeää muistaa tämä valumavedet. Te, joilla on säätösala ojitettuja lohkoja tai teette altakastelua. Valitettavasti, niin vaikka nämä lohkot täytettiin viime vuoden tukihakemuksessa, niin ne ei tule esitäytettynä tänä vuonna tänne. Johtuen siitä, että ei ole niin kuin niitä tietoja vielä saatu näihin systeemeihin kunnolla. Toivotan, että ensi vuonna toimii paremmin, joten vielä tänä vuonna niin teidän pitää täyttää nämä kaikki lohkot itse tänne tukihakemukseen ja olkaa siinä tarkkana. Eli täältä valitaan ne peruslohkot, joilla teillä on se säätösalaojitus kunnossa. Ja tänäkin vuonna voi lisätä uusia lohkoja tänne mukaan tähän toimenpiteeseen, jos ne säätösalaoja asiat on ollut kunnossa jo huhtikuun lopussa tänä vuonna. Valitaan nämä kaksi lohkoa tähän toimenpiteeseen, näin. Ja sitten tallennetaan. Ja sitten vielä muistutus niistä valumavesilohkoista, eli säätösalaoja lohkoista, että jos niitä otetaan uusia lohkoja mukaan, niin niistä pitää jättää se ojastokartta viimeistään 30.9. maataloustoimistoon. Ja jos se ei ole happavan sulfaattimaan alueella se lohko, niin silloin se pitää myös ottaa se maanäyte happamasta sulfaattimaasta. Ja se näyte tulee olla meillä maaseututoimistolla viimeistään 30.9. Joo, ja tässä on sitten vielä nämä, pitää muistaa tämä ruksi, jos teillä on niitä perinnebiotooppeja, eli ympäristösopimus. Pinta-aloja tai kosteikkoja. Jos teillä on luomutuotantoa, niin kannattaa muistaa tämä ruksi. Ja sitten vielä täällä näitä kansallisia tukia, nuorten viljelijöiden tuki, jos on se mahdollisuus. Ja sitten vielä nämä yleinen hehtaarituki ja pohjoinen hehtaarituki, joita saadaan. Yleistä hehtaaritukea saadaan joillakin alueilla Pohjanmaalla, mutta ei kaikkialla. Ja pohjoinen hehtaarituki saa joistakin kasveista. Sitten kun scrollataan tästä alas, niin me nähdään, että jekojärjestelmätuki on valittuna. Ja jos tässä vaiheessa vielä haluaa sitä muokata, niin painetaan tätä muokkaa painiketta. Sama juttu ympäristösitoumuksen kanssa. Sitten scrollataan vielä alemmas, niin täältä löytyy mahdollisuus liittää liitteitä. Ja täältä tulee nyt esimerkiksi tämmöinen kuin puhdaskauran viljelysopimus, ja siitä, sehän on uusi juttu, että nykyään jos viljelee puhdaskauraa, niin se ilmoitetaan omana kasvikoodina nimeltä puhdaskaura. Ja sitten siinä on semmoisia sääntöjä, että ei tarvitse miettiä yksivuotista viljelykiertoa, niin tällöin meille maataloustoimistoon pitää toimittaa tämä viljelysopimus siitä puhdaskaurasta. Niin tänne voi sitten valita tiedosto tietokoneelta ja liittää se sopimus mukaan. Ja mitä muita asioita sitten ikinä tarvii liittää mukaan, niin tuolla pystyy sen tekemään. Sitten mennään seuraavaan, eli lohkotietojen yhteenveto.
Ja täällä näkyy sitten, tai kannattaa katsoa tämä yhteenveto kasvilajeittain. Ja täältä sitten helposti ehkä näkee, että jos joku pinta-ala ei täsmää, että katsoo esimerkiksi, että rehu, ohra, 16 hehtaaria, sitä tuli kyllä kylvettyä enemmän, niin sitten on ehkä mennyt väärä kasvikoodi jollekin lohkolle. Täältä kun klikkaa, niin näkee, että mille kasvulohkoille on ilmoitettu rehuohraa. Ja myös näkee sen, että mitä kaikkia kasvikoodeja on ilmoitettu. Ja nyt mä näen, että tässä on joku, tuolle lohkolle ei varmaan ole tehty kasvu. Katsotaan, mitä tämä sanoo, tämä hakemus myöhemmin tuosta asiasta. Jätetään se vielä auki. Sitten mennään maatilan tietoihin. Ja täällä on nämä tiedot, jotka tulee esitäytettynä ja näitä voi muokata, jos on tarve. Esimerkiksi tämä päätuotantosuunta, jos siinä on maidon tuotanto vielä ja se on lopetettu jo kauan sitten, niin täällä pystyy sitten vaihtamaan muuhun suuntaan. Sitten tullaan tänne vipuneuvojaan, joka on ehkä se tärkein välilehti tässä ennen kuin lähettää hakemuksen ja sitä ei edes pysty lähettämään ennen kuin vipuneuvoja on klikannut, mutta täältä kannattaa lukea tosi tarkasti, että mitä kaikkea tämä huomauttaa nyt sitten. Ja niin kuin mä ajattelin, niin se nyt huomauttaa, että tuolta lohkolta puuttuu kasvi ja kun se on punainen tämä, niin se tarkoittaa sitä, että mä en pysty edes lähettämään tätä hakemusta ennen kuin mä oon tuonne lohkolle laittanut kasvin. Eli mä klikkaan lohkoa ja sitten mä pääsen tänne suoraan muokkaamaan kasvulohkon tietoja. Laitetaan sinne joku kasvi. Näin. Ja mennään takaisin vipuneuvojaan. Sitten tämä ilmoittaa mulle, että et ole hakenut luonnonmukaisen tuotannon sitoumusta, etkä maksua, vaikka sinulla on luomun vaiheessa olevia lohkoja. Eli nythän tämä tila on tavanomainen, joten mä oon vahingossa sitten jättänyt sinne jonkun luomun vaiheen, niin se kannattaa mennä sitten muuttamaan. Mutta se nyt ei ole sillä lailla vaarallinen asia tälle tavanomaiselle tilalle, niin tämän hakemuksen pystyy kyllä silti lähettämään. Mutta tämä seuraava huomautus on tosi hyvä. Se sanoo, että et ole hakenut pohjoista hehtaaritukea, vaikka olet ilmoittanut tukeen oikeuttavia kasveja. Ja sehän on ihan totta. Mähän olen ilmoittanut valkokaalia ja mä en valinnut tätä tukea täällä haettavat tuet. Eli nyt mun kannattaa mennä takaisin tänne välilähdelle ja laittaa tämä pohjoinen hehtaarituki tuohon. Sitten mennään takaisin vipuneuvojaan. Ja se huomautus on poistunut. Mä olisin pystynyt lähettämään hakemuksen kyllä, vaikka siellä oli tuo huomautus, että todellakin kannattaa lukea, mitä tässä on kirjoitettu. Ja lisäksi tämä nyt kertoo mulle, että en ole ilmoittanut samoja lohkoja, mitä mä edellisenä vuonna ilmoitin sinne valumavesihallintaan, eli sen tämä ohjelma kyllä tunnistaa ja tietää, että mitä siellä hakemuksessa viime vuonna tuli ilmoitettua näitä, niin se on tosi hyvä apu teille, että saatte sitten sinne ne kaikki lohkot, jotka tuli ilmoitettua viime vuonna, kunhan ne tiedot oli oikein. Eli mun kannattaa mennä nyt sitten takaisin tänne haettaviin tukiin ja sitten scrollaan alas ja täältä valitsen tämän ympäristösitoumuksen ja muokkaan. Ja tässä tulee nyt sitten ensiksi nämä tilakohtaiset toimenpiteet, mutta tästä pitää sitten klikata seuraava ja scrollata alas tänne valumavesiin ja sitten valita täältä ne peruslohkot mukaan. Nyt mä lähden sitä tekemään. Mennään takaisin vipuneuvojaan. Scrollataan alas ja täältä sitten näkee myös tämän, että onko viljelykiertovaatimus toteutunut. Tällä tilalla se nyt toteutuu. Ja täältä pystyy katsomaan, että millä lohkoilla se toteutuu klikkaamalla tuosta. Niin sitten täältä näkyy, että tällä lohkolla on ollut edellisenä vuonna joku yksivuotinen kasvi ja tälle lohkolle se on vaihtunut tälle vuodelle. Täältä pystyy sitten tarkistamaan.
Näin. Ja kun vipuneuvoja on tarkistettu ja tehty muutokset, niin sitten mennään tänne yhteenveto- ja lähetyspuolelle. Ja pitää aina sitten muistaa, että täältä on klikattava tätä lähetä käsiteltäväksi -painiketta, jotta tämä hakemus ihan oikeasti lähtee menemään. Sitä klikataan näin. Ja tämän jälkeen kannattaa täältä tulostaa tämä yhteenveto. Ja kun sitä klikkaa, niin tulee yhteenveto esiin ja tämän voi täältä tulostaa. Ja sitten teillä on todiste siitä, että nämä tiedot on lähetetty käsittelyyn ja koska ne on lähetetty. Ja tämä yhteenveto on paljon parempi kuin mitä se oli viime vuonna. Täällä tosiaan tulee esille nyt, että mitä kaikkia tukia on haettu ja mitä toimenpiteitä on tullut valittua. Ja kannattaa tehdä niin huolellisesti kuin mahdollista tämä tukihakemus jo tässä vaiheessa, vaikkakin muutoksia voi tehdä tukiin ja lohkoihin syksyn mittaan, aina sinne lokakuun alkuun saakka. Mutta kuitenkin niin pitää muistaa, että jos tarkastuksesta soitetaan teille tässä kesän aikana, niin silloin ei muutoksia enää voi tehdä. Että kannattaa kyllä huolellisesti olla tehtynä tämä hakemus jo tässä vaiheessa. Ja tukia ei tulla kyllä lisäämään tänne enää tukihaun jälkeen, niin kuin tehtiin vuodelle 2023, koska nyt tämä yhteenveto on hyvässä mallissa. Tämä voi täältä myös tallentaa koneelle ja silloin kannattaa ottaa tuo tulostus ja sitten valitaan täältä sen tulostimen tai ei valita tulostinta, vai tuota Microsoft Print to PDF, niin sitten sen saa PDF-muotoon tänne tallennettua. Joo, ja mennään takaisin sinne hakemukselle. Sehän on nyt lähetettynä käsiteltäväksi, mutta jos teillä tulee mieleen, että siellä siis tukihakemusajan puitteissa tulee mieleen, että meni joku asia väärin siellä, niin sitten tämän lähetyksen voi peruuttaa. Ja kyllä, peruutan lähetyksen. Niin sitten te taas pystytte muokkaamaan tätä hakemusta. Ja sitten muistakaa taas se lähettää käsiteltäväksi, kun te olette ne asiat siellä käynyt tekemässä. Täällä on myös tämmöinen lisätietopalkki, jonne saa mielellään kirjoittaa, jos teillä onkin erityistä, mitä huomioita teidän omasta tukihakemuksesta. Joo, että näin tämän vuoden tukihakemus ja maaseututoimiston väki, niin mehän ohjeistetaan hakemusten teos. Meille saa aina soittaa, mutta jos hakemuksen teon aloittaa vasta viimeisenä päivänä, niin avunanto voi olla vähän vaikeaa ja ongelmallista, että kannattaa ihan tosiaan olla ajois liikenteessä näiden hakemuksien kanssa. Ja vielä semmoinen vinkki ja muistutus, että olisi myös hyvä olla kaksi eri sisäänkirjautumistapaa, että jos teidän oman pankin puolella on jotakin häikkää sinä päivänä, kun te haluatte tänne vipuun sisäänkirjautua, niin sitten se voi olla, olisi hyvä olla jonkun toisen pankin koodit, niin pääsisi sitten kuitenkin sinne vipuun. Tai sitten mobiilivarmennus, jokahan on tosi hyvä apu tänä päivänä sisäänkirjautumisessa tämmöisiin asiointeihin. Joo, että näin oli tämän vuoden tukihakemus. Kiitos.